Tervetuloa kuuntelemaan Terapeutin huoneessa podcastia. Tänään meillä on vieraana Kai Davidkin, koulutuspsykoanalyytikko muun muassa. Kaikista muista koulutuksista en nyt muista, mutta niitähän riitti. Osalle Kai on tuttu edellisistä jaksoista. Kai oli vieraana ensimmäisessä ja toisessa jaksossa. Jos ette ole vielä kuunnelleet, niin suosittelen lämpimästi palaamaan niihin. Mutta tervetuloa mukaan, Kai. Kiitos paljon. Mukava, Kiitos. kun pääsit uudestaan. Kiitos. Mukava olla täällä. Kiva. Tänään me puhutaan Kain kanssa muun muassa narsismista, rajatiloista, persoonallisuuden kehityksestä ja kateudesta. Narsismi on sana, mitä kuulee nykyään paljon. Sillä kuvataan milloin poliitikkoja, milloin pomoja, milloin ex-puolisoita tai some-ilmiöitä. Mutta mitä se narsismi oikeastaan tarkoittaa psykoanalyysin näkökulmasta ja miksi se on paljon muutakin kuin itsekeskeisyyttä? Myös termi rajatila kuvaa tätä aikaa aika osuvasti. Monilla on vaikeuksia rakentaa eheää identiteettiä ja pitää kasassa riittävän yhtenäinen kuva itsestä ja tästä maailmasta. Eletään tilanteessa, jossa rajat omassa mielessä ja suhteessa toisiin tuntuu monella olevan koetuksella. Siksi rajatilan ja narsismin teemat koskettaa meitä kaikkia, ei vain diagnosoituja potilaita. Mutta miten nämä termit sitten tarkoittaa käytännössä ja miten ne näkyy täällä terapeutin, analyytikon vastaanotolla? Kai, miten sä ajattelet? Onko totta, että meissä jokaisessa on ripaus tai enemmänkin narsismia ja missä vaiheessa semmoinen ripaus tai enemmässäkin määrin oleva narsismi muuttuu häiriöksi? Toi on hyvin tärkeä kysymys, joka on, että sana narsismihan on tavallaan, se on kokenut saman inflaation vähän kuin sana rakkaus, jos sitä käytetään usein. Ja usein kun ihmiset käyttää sitä sanaa, niin eivät aina itsekään ymmärrä, mitä sillä tarkoitetaan, eikä siinä ole mitään. Narsismia itse asiassa tarkoittaa siis itsetuntoa. Ja kaikissa ihmisissä on jonkinlainen itsetunto. Se voi olla riittävän hyvä itsetunto, se voi olla inhimillinen itsetunto, se voi olla huono itsetunto, se voi olla hyvin vaillinainen itsetunto, joka aiheuttaa monenlaisia ongelmia suhteessa itseen, suhteessa toisiin. Mutta sana narsismi tulee muun muassa Paul Necke tämän vuosisadan tai viime vuosisadan alkupuolella antoi sille narsismille tämmöisen merkityksen ja hän sanoi, että narsismi tarkoittaa ihmistä, joka tavallaan haluaa niin kuin saada samanlaista tyydytystä omasta itsestään ja omasta ruumistaan kuin rakastelisi ja olisi erottisessa suhteessa toiseen ihmiseen. Ja hän tietenkin tarkoitti masturbaatiota ja henkistä masturbaatiota. Ja Freud jo aikoinaan sanoi, oliko se 1914, että narsismi liittyy ihmissuhteisiin sillä lailla, että narsistisen häiriön omaava ihminen, hänellä on vaikeuksia löytää todellista tunneyhteyttä toiseen ihmiseen, itsensä ulkopuolelle. Ja hänellä on taipumusta ikään kuin vetää tämä elämänvoima
ja oma tunnesuhteensa, se kohdistuu enemmän häntä itseään kohden. Mutta on olemassa, sanan narsismi on siis niin laaja käsite, että se on olemassa terve narsismi. Meillä kaikilla voi olla riittävän terve itsetunto. Kaikilla meillä on ripaus kateutta ja kaikilla meillä on ripaus epävarmuutta ja koskaan ihmisen, mä ajattelen niin, että koskaan ihmisen sisäinen ja ulkoinen maailma ei ole yksi yhteen, vaan jollain tavalla meidän sisäinen maailma aina vääristää ulkomaailmaa. Mutta terve narsismi, me pystytään pitämään nämä omat tunteemme ja kateutemme, vihamme, halumme niin kuin aisoissa ja sitä voidaan ajatella, että se on terveen ikään kuin kirjoissa. Mutta sitten meillä on tämmöistä patologista tuhoavaa narsismia, joka sitten on sillä tavalla tuhoavaa, että se pilaa niin kuin ihmisen omia mahdollisuuksia ja voi myös aiheuttaa vahinkoa muille ihmissuhteissa. Ja itse asiassa kyse on lapsuuden aikaisesta puutteesta, vuorovaikutuksen puutteesta, riittävän hyvän ja eläytyvän ja sisällyttävän ja ymmärtävän vuorovaikutuksen puutteesta, jolloin tämmöinen narsismi tarkoittaa, että se itsetunnon kehitys on jäänyt kesken ja se on silloin riittämätön ihmisellä. Ja se itsetunto aina riittyy suhteessa itseen, suhteessa muihin ja sitä täytyy ymmärtää, että mistä se tulee, mistä se johtuu. Mutta vielä, jos puhutaan sanasta narsismi, niin se oikeastaan tulee tämmöisestä kreikkalaisesta Ovidiuksen draamasta, joka on siis kreikkalainen jumaltarina, joka kertoo semmoisen kauniin nuorukaisen tarinan, jonka nimi on Narkissos. Ja sitten me tiedämme, että on toinen tarina, joka kertoo kuninkaasta, joka nimi on Oidipus ja oman tarinansa. Ja ne liittyvät toisiinsa monella tavalla. Mutta lyhyesti sanottuna Narkissoksen tarina oli semmoinen, että nymfi Leiriope ja joenjumala Kefissos, niin ne rakastelivat ja olivat suhteessa toisiinsa. Ja heidän rakastelustaan ja suhteestaan syntyi Narkissos. Mutta se heidän suhteensa oli väkivaltainen ja joenjumala Kefissos hylkäsi nymfi Leiriopen heti rakastelun jälkeen ja silloin Narkissoksesta tuli isätön poika. Ja Narkissos kasvoi nymfi Leiriopen niin kuin hyvin tiiviissä yhteydessä häneen ja tässä oikeastaan oli alku sille ikään kuin sille semmoiselle nymfi Leiriopen ja joenjumala Kefissoksen väkivaltaisen suhteen. Hän oli väkivaltaisen suhteen hedelmä. Kerrotaan, Ludwig Igra on muun muassa kuvannut semmoisessa kirjassa kuin Polivo död oikein hyvin tätä Narkissoksen tarinaa tämmöisen sisäisen maailman kautta. Ja hän kuvaa siinä, kuinka Narkissos oli siis komea mies ja sekä naiset että miehet rakastuvat häneen, mutta hän oli hyvin ylimielinen ja hän vastasi kaikkiin rakkauden osoituksiin niin kuin ylpeällä ja hylkäävällä asenteella, ylimielisellä asenteella. Ja Ludwig Igra puhuu siitä, että se johtuu siitä, että hän ei ollut eriytynyt eikä yksilöitynyt, vaan hän oli äidissään niin kiinni, että hänen äitinsä ei pystynyt antamaan hänelle sellaista tilaa, jonka hän olisi kokenut vieraaksi tilaksi. Ja sillä tavalla hänellä oli eriytymätön ja yksilöitymätön suhde äitiinsä.
Ja sitten siellä Narkissos-tarinassa on nainen nimeltä Ekko. Ja Ekko oli saanut rangaistuksen, koska hän oli valehdellut Heralle siitä, että hän oli peitellyt Zeuksen niin kuin syrjähyppyä. Ettei se Zeuksen syrjähyppy tulisi esille, niin hän oli valehdellut Heralle ja se tuli ilmi. Ja hän sai semmoisen rangaistuksen, että aina kun hän puhuu, niin hän ei voi puhua muuta kuin hän toistaa toisten sanoja ja omia sanoja. Ja hän ei voi ilmaista omia tunteitaan, että hänen ikään kuin hän kuihtuu. Ja hän todella rakasti Narkissosta. Ja hän sanoi Narkissolle, minä rakastan sinua, rakastan sinua, rakastan sinua, rakastan sinua. Mutta Narkissos hylkäsi Ekkon ja Ekko näivettyi ja hän koki valtavaa tuskaa tästä Narkissoksen hylkäämisestä. Ja sitten oli semmoinen kaveri, jonka nimi oli Emeinias. Ja Emeinias lähetti sitten rakkauskirjeen Narkissokselle ja Narkissos ylimielisesti hymyili sille ja lähetti Emeiniakselle niin kuin miekan. Ja hän hylkäsi tämän Emeiniaksen rakkauden ja huolenpidon. Ja sillä, että Emeinias otti sen miekan ja lävisti itsensä miekalla ja kuoli siihen, teki itsemurhan. Ja Narkissos kerrotaan, että hän kuolee sillä tavalla, että hän katsoo erään lähteen vedenpinnasta ja hän näkee siellä oman kuvansa. Mutta hän ei pystynyt erottamaan sitä, että onko se hänen kuva vai onko se jonkun muun kuva, mutta hän rakastuu omaan kuvajaiseensa ja hän on niin kiihkeästi rakastunut omaan kuvajaiseensa, että hän yrittää tavoittaa sitä kuvaa, samalla hän putoo sinne lähteeseen ja hän hukkuu. Ja hänen siihen lähteen reunalle niin alkaa narkissokset, narsissit kukkimaan, joka on tietenkin kevään kukka ja hyvin kaunis kukka, mutta tästä tulee myös näitä sanan narsismijuuria. Ja tämä tarina kuvaa hyvin paljon näitä niin kutsuttuja narsistisen häiriön, rajatilaisen ja narsistisen häiriön luonteen piirteitä ja ominaisuuksia. Mutta meissä kaikissa on jonkin verran niitä. Kukaan ei ole vapaa. Kukaan ei ole vapaa kateudesta, ei mistään tunteesta ja ei myöskään narsismista. Että meillä on kaikissa ripaus sitä. Meillä on myös ominaisuus, meillä on jokaisessa myös psykoottinen puoli, sanoo englantilainen psykoanalyytikko Wilfred Bion. Me emme ole siitäkään vapaita. Että jos me joudumme tarpeeksi kovaan tilanteeseen ja paineeseen, niin se on myös jokaisen ihmisen ominaisuus. Tuossa kun kerroit tätä tarinaa, niin huomasin miettiväni sitä, että alussa mä mainitsin sen, että muun muassa nämä tämmöiset some-ilmiöt ja että se Narkissoksen tarinassa kaikki rakastuu häneen. Ja että tässähän mekin ollaan kuvattavana ja me ollaan äänessä. Ja sanoitkin, että jokaisessa meissähän on tätä itse tunto, itse rakkaus. Kyllä. Ja että aika ehkä jollain tavalla myös olettaa sitä, ruokkii sitä, että onko olemassa, jos ei ole nähty ja mahdollisimman näkyvä. Että fantasia siitä, että kaikki rakastuu on se jotenkin kuvaa tätä aikaa tosi hyvin. Se on totta. Kuvasit hirveän hyvin tätä sanaa rakkautta ja huolenpitoa. Että sehän on hyvä, että meillä on tietynlainen rakkaus itseämme kohtaan, että me voidaan arvostaa itseämme riittävästi. Ja semmoinen rakkaus, joka niin kuin ruokkii empatiaa, asettumista niin kuin toisen
tilanteeseen, tunnetilanteeseen ja että voi eläytyä toisen tilanteeseen. Ja että meillä on myös huolenpitoa ja empatiaa toisista ihmisistä. Se on semmoista tervettä rakkautta. Ja Freudhan sanoi, että suhteellisen terve ihminen on semmoinen, joka osaa rakastaa ja tehdä töitä. Mutta kun mainitsit tämän meidän niin kuin ajan hengen, zeitgeistin, ja kuvasit sitä niin hyvin, niin se on hirveän totta, että sä kuvasit sitä, miten se narsistisen häiriön omaavan ihmisen sisäinen maailma on siinä voi olla, se on täynnä tyhjyyttä, merkityksettömyyttä ja pelkoa, ahdistusta, kauhua, monenlaista. Tai sitten semmoista maanista niin kuin yli-idealisoivaa tunnetta myös. Ja narsistisen häiriön omaavalla ihmisellä on vaikea luoda tämmöisiä rakentavia, pysyviä ja vakaita ihmissuhteita, vaan se aina heittää joko ylös tai alas tai tekee levottomaksi. Ja tämä sisäinen maailma silloin vääristää myös tämän ulkoisen maailman. Mutta meidän zeitgeistista, meillähän sanotaan nykyään, että hyvin suuri osa, paljon suurempi kuin aikaisemmin, meidän työttömyysluvuissa ja sairastumisesta johtuvassa poissaolosta ja työttömyystilastoista on mielenterveyden aiheuttamia. Ja nyt jos ajatellaan, missä maailmassa me eletään, niin kuin sanoit, että aina täytyisi olla esillä, aina täytyisi saada ihailua ja että se meidän itsetunto ikään kuin vaatisi sitä, että me olemme aina läsnä, aina ihailun kohteena, me voimme aina niin kuin olla esillä. Niin se liittyy tähän narsistiseen ihailuun. Ja sanotaan, että me ollaan menty, länsimainen kulttuuri tällä hetkellä, että me ollaan menty liikaa pois yhteisöllisyydestä. Ja yhteisö ja ryhmä, hän on semmoinen ihmisen luontainen ryhmä, niin kuin oma perhe, joka antaa ihmiselle merkityksiä. Ja merkitykset ovat taas ihmisen mielenruokaa, niin kuin biologinen ruoka on ruokaa. Ja nyt kun me ollaan menty pois tästä, niin se narsistinen, se itsen korostaminen tulee esille. Mutta me ollaan jotenkin menossa, meidän aika niin kuin sisältää aika paljon tämmöistä tunnetta esilläolosta ja yksinolosta, että me vähemmän koetaan, että me kuulutaan johonkin ryhmään ja meillä on oma rooli siinä ryhmässä. Ja me ollaan siis, saadaan tyydytystä ja taitoa ja siitä vuorovaikutuksesta sen yhteisön jäsenenä. Ja että me voidaan ikään kuin työskennellä sen yhteisön ja ihmisten ja oman hyvinvoinnin eteen. Niin tuntuu, että se on vähentynyt. Ja sitten meillä on tekoälyt ja meillä on, niin kuin nytkin me ollaan tässä podcastissa, niin me ihmiset tänä aikana, ellei mä oon väärässä, niin minusta tuntuu siltä, että me tehdään hienoja teknologioita, jotka on tärkeitä, joissa on paljon hyötyä monella alalla. Mutta niissä on myös se puoli, että niillä on mahdollisuus vierottaa meidät tästä elävästä vuorovaikutuksesta, joka tapahtuu ryhmässä, kahden kesken yhteisössä ja kasvotusten, että me koetaan tunnetasolla toinen toisemme ja annetaan ja saadaan niin kuin toinen toisiltamme. Me vetäydytään enemmän sinne etätöihin ja sehän karikatyyri oli, että istutaan pöydän ympärillä ja viestitellään toisille. Et kuule Elvira, miten sä voit? Aika hyvin ja taas. Että tämä on tämmöinen karikatyyri, mutta mua huolestuttaa se, että me ollaan menossa niin kuin pois tästä
elävästä vuorovaikutuksesta. Melanie Klein, englantilainen psykoanalyytikko tunnettu, hän sanoi, että elämän perusta kokonaan on saamisessa ja antamisessa, vuorovaikutuksessa. Me synnytään vuorovaikutuksessa, toivottavasti me kuollaan vuorovaikutuksessa. Ja me eletään vuorovaikutuksessa, kasvetaan, kehitytään vuorovaikutuksessa. Kyllä. Joskus kuulee, että psykoanalyysiä kritisoidaan, se yhdistetään jotenkin tämmöiseen niin kuin yksilökeskeisyyteen, että siellä analyysissä nyt me puhutaan mun sisäisestä maailmasta, niin miten tämä nyt voi vaikuttaa oikeastaan mihinkään, ja toinen sitten se, että siellä vaan sitä yhtä maailmaa, sitä yhtä kokemusmaailmaa tutkitaan, mutta tämä on tosi tärkeä juttu, mitä sä toit esiin, että psykoanalyysin lähtökohtahan on nimenomaan se, että me ei eletä tyhjiössä, vaan että me kasvetaan ja oikeastaan synnytään vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Se on se, missä elämä syntyy, mieli syntyy, rakentuu, korjaantuu myös samaan aikaan. Että se on vahvasti siinä, ja että ilman sitä mahdollisuutta, että se voi rikkoontua, se voi häiriintyä, jos semmoista sanaa käyttää, tai se voi korjaantua, niin eihän kummallakaan meistä ei ole tätä työtä. Näin juuri on. Ja on täysin samaa mieltä siinä mitä sanot tästä vuorovaikutuksesta. Se vuorovaikutus on hirveän tärkeä, koska aikaisemmin sanoi Melanie Klein esimerkiksi, että ihminen on vuorovaikutushakuinen olento syntymästään saakka, aina kuolemaan saakka. Mutta nyt voidaan sanoa uusimpien tutkimusten mukaan, että ihminen on kohdusta lähtien vuorovaikutushakuinen olento aina kuolemaan saakka. Se vuorovaikutus on hyvin, hyvin olennainen meidän niin kuin kasvumme ja kehityksemme kannalta. Ja joku on sanonut, että meillä on ryhmä sisällä. Me olemme suhteessa moniin sisäistämiimme ihmisiin meidän mielemme niin kuin kautta. Mutta ne sisäiset ihmissuhteet eivät elä, ellei meillä ole yhteyttä ulkoisiin. Ja se on myös se ulkoinen vuorovaikutus, joka myös ruokkii tätä sisäistä vuorovaikutusta. Oli se, nyt mä en muista sen nimeä, se on englantilainen nimi, se filmi, kaveri, onko se nyt laiva tai lentokone haaksirikkoutuu ja se ajautuu tämmöiselle autiolle saarelle, jossa se on pari vuotta. Robinson Crusoe. Ei ole Robinson Crusoe, olisi vähän sama, mutta se on ihan hiljattain tämmöinen moderni leffa. Mä en muista nyt sen nimeä, vaikka se oli niin ensimmäinen, mitä tämä kaveri teki sillä autiolla saarella. Onneksi siellä oli ruoka ja hän oli pari vuotta siellä ainakin siellä saarella. Ja kunnes hän rakensi sitten itselleen semmoisen lautan ja onnistui pääsemään pois sieltä. Mutta ensimmäinen, mitä hän teki, hän oli jalkapallo nimeltä Wilson. Ja hän teki sen jalkapallon kasvot. Ja hän laittoi sen jalkapallon siihen viereen ja hän puhui sille jalkapallolle. Ja hän kutsui sitä Wilsoniksi. Ja Wilson tuli tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi joka päivä, kun hän oli. Ja kun hänellä oli se lautta, niin sitten tuli myrskyn ja hän menetti sen Wilsonin. Ja se oli hänelle kauhea tragedia. Hän menetti sen ihmissuhteen, jolle hän oli puhunut koko ajan, joka piti häntä henkisesti elossa. Mutta hänellä kävi hyvät säkä, koska juuri sen jälkeen laiva kulki hänen lauttansa ohi ja ne pelasti hänet ja hän säilyi hengissä. Mutta se oli koko filmi erittäin keskiössä, se oli kuinka tärkeä on se vuorovaikutus. Se pitää meidät
henkisesti ja psyykkisesti hengissä. Niin, ja toisen ihmisen ei tarvitse konkreettisesti olla paikalla, vaan että se yhteys, se mielen sisäinen yhteys. Aivan. Se on se tärkein nimenomaan. Toinen termi, mitä tässä narsismin lisäksi alussa sanoin, on rajatila. Rajatila. Narsismista puhutaan, mutta rajatilainen. Mitä psykoanalyysissä tarkoitetaan rajatilalla ja mihin se sijoittuu mahdollisesti? No, rajatila on semmoinen käsite, joka liittyy niin kuin narsistiseen häiriöön. Ja sitä määritellään hyvin monella eri tavalla, ei ole vain yksi määritelmä. Mutta se rajatila oikeastaan katsotaan, että se on niin kuin psykoosin ja neuroosin välimaissa oleva mielentila, joka sisältää tietynlaiset mielen rakenteet. Ja että rajatila on myös semmoinen niin kuin epävakaa tila, että siinä läheisyys toiseen ihmiseen ja itseen, etäisyys toiseen ihmiseen ja itseen vaihtelee. Ja siihen liittyy semmoisia vainoahdistustiloja tai sitten semmoista ihannointia, toisen ihmisen ihannointia tai sitten väheksyntää. Ja rajatilassa on meidän minuus, meidän ego, minuus, niin se ei ole päässyt kehittymään. Ja silloin ihmissuhteet ovat myös aika häilyviä. Ja rajatila narsismissa, niin rajatilainen ihminen voisi ajatella, että se on jäänyt, se huutaa, että mä haluaisin löytää itselleni semmoisen ihmisen, johon mä voisin kiinnittyä, johon mä voisin luottaa, joka kestäisi mun vihan, kestäisi mun rakkauden, kestäisi mun kauhun, mun ahdistuksen ja ailahtelut ja antaisi mulle sanoja. Ja silti, vaikka mä olisin inhottava sitä ihmistä kohtaan ja mä pelkäisin sitä välillä ja mä vihaisin sitä välillä, niin silti se kestäisi mua eikä hylkäisi mua. Että se riippuvuussuhde, jota rajatilainen potilas ei siedä, koska rajatilapotilaan minuus ja self ei ole eriytynyt objektista, tärkeästä toisesta, niin silloin hän on lohkonnut niin kuin itsensä ja objektinsa vähintään kahteen osaan. Hyvä, ja ehkä niitä osia on enemmänkin. Ja hän janoaa suhdetta toiseen ihmiseen, mutta hän samalla pelkää sitä ja hän ei osaa säädellä sitä läheisyyttä ja etäisyyttä. Hän sanoi, että vihaan huolenpitoasi, jota ilman en tule toimeen. Hän on valtava niin kuin ristiriita. Ja tämä on semmoinen kehityshäiriö niin kuin narsismiin kuuluu, että hänen vauvasta asti hänen tunteitaan ei ole otettu riittävästi vastaan, ei ole ymmärretty, ei ole eläydytty, ei ole tarjottu sanoja, ei ole tarjottu turvaa ja ymmärrystä. Ja hän on jäänyt vaille tätä. Ja joskus on niin rajatila narsistisen ihmisen kanssa, kun hoitaa pitkään, on, että huomaa, että niin kuin vauvalla jo ja lapsella on hirveän tärkeää, että se, mikä on sietämätöntä hänellä, niin että aikuinen pystyy ottaa se vastaan ja prosessoimaan, ajattelemaan sitä ja palauttamaan lapselle siinä muodossa, että lapsi voi ottaa sen vastaan ja käyttää sitä kasvunsa niin kuin hyväksi. Mutta tämä on jäänyt hyvin vajavaiseksi tämä hänen kehityksensä. Se on ikään kuin pysähtynyt
tietylle tasolle. Hän käyttää silloin tämmöisiä niin kuin alemman tason psyykkisiä suojautumiskeinoja, kuten kieltämistä, lohkomista, itsensä osittamista, projektiivista identifikaatiota, että hän tietyn sietämättömän puolen itsestään hän tiedostamattomissa mielikuvissa sijoittaa toiseen ja pitää jonkun puolen itsessään. Niitä osia voi olla erilaisia. Ja hoitohan on sitä, että tämä kehitys pääsee käyntiin uudelleen ja että terapeutti sietää ja kestää hänen tunteitaan ja niin paljon kuin mahdollista ymmärtää sanattomasti, mutta eri toten sanojen kautta, jotka antavat hänelle merkitystä. Ja silloin hän oppii, niin kuin se turva ja luottamus terapeuttiin kasvaa ja hän pääsee kehityksessä eteenpäin. Ja tietenkin päämäärä on se, että tämmöinen ihminen integroituu, eheytyy. Eli kaikki ne osat, jotka hän on joutunut niin kuin pilkkomaan pois itsestään, niin ne tulee takaisin sen tärkeän toisen osat, jos hän on suhteessa sekä oman selfin osat, niin ne tulee takaisin kotiin. Eli hänen selfinsä ja objektiinsa ja hän voi eheytyä vähitellen. Mutta tämä vie aikaa, koska usein tämä rakenteen puutteellisuus, mielen rakenteen puutteellisuus, niin johtuu myös hyvin varhaisista, niin kuin äsken kuvasin, erilaisista traumaattisista kokemuksista. Ja se ei mene itsestään, vaan nämä traumaattiset kokemukset täytyy analyyttisessä psykoterapiassa tai psykoanalyysissä kohdata. Ja se on siis oppimista kokemuksen kautta. Se ei riitä, että älyllisesti annetaan jotakin sanoja, vaan silloin kun se kokemus on siinä, niin sen kokemuksen vastaanottaminen ja ymmärtäminen uudelleen ja uudelleen. Ja niitä täytyy olla monta ja paljon siinä hoidossa. Ja se on valitettavasti, että tämmöiset hoidot kestää kauan. Ja jos potilas pysyy hoidossa tai ei tapahdu sitä niin paljon sitä häiritsevää. Ja siinä vaaditaan psykoanalyytikko tai terapeutti, joka on kokenut, sitkeä ja pysyy siinä, vaikka hän joutuu monenlaisten tunteiden kohteeksi ja prosessoimaan niitä. Ja se on hyvin kivulias potilaalle, tälle ihmiselle ja myös terapeutille. Kyllä. Sen takia ne kestää monta vuotta. Ajattelin, että voisi pikkasen mennä taaksepäin ja voitaisiin puhua hetki kohta näistä puolustautumiskeinoista, joita sanotaan myös defensseiksi. Sitä ennen ehkä voisi tähän todeta, että mehän puhutaan rajatilasta, niin ja se mainitsit tämmöisen epävakauden. Katsojat saattaa huomata, että mehän ei puhuta diagnooseista tässä ollenkaan. Joo. Aiemmassa jaksossa, missä olit vieraana, niin puhuttiinkin vähän tästä diagnoosiasiasta ja näkökulmaerosta, mutta ehkä sen verran voisi tässä todeta, että kun me puhutaan nyt vaikka tämmöisestä rajatila-narsistisesta problematiikasta, niin siinähän on yhtymäkohtia kuitenkin tämmöiseen vaikkapa ICD- tai DSM-luokitukseen, jossa puhutaan vaikkapa epävakaasta persoonallisuushäiriöistä tai muusta persoonallisuushäiriöstä, mutta nämä ei ole yksi yhteen, mistä me nyt puhutaan tässä. Joo, ne ei ole yksi yhteen. Niin kuin viime kerralla sanoin, niin se voi olla mun omaa suojautumista. Että mä en niin hirveästi tykkää semmoisista diagnooseista, jotka niin kuin isketään ihmiseen ja
vaan mä tykkään psykoanalyyttisistä diagnooseista sen takia, että ne on prosessuaalisia, ne on liikkuvia, ne on muuttuvia diagnooseja. Ja on tarkoitus, että psykoanalyysin ja analyyttisen psykoterapian aikana parhaimmillaan diagnoosi muuttuu ja ihmisen sisäiset rakenteet muuttuu. Ja ihmisessä tapahtuu riittävän hyvän psykoanalyysin aikana semmoinen riittävän hyvä muutos ja eheytyminen, josta silloin kun se tapahtuu, niin se on kovan työn takana molemmilla. Ja siitä on hyvä olla silloin molemmat iloisia ja kiitollisia. Ja se saattaa kestää pitkään. Se saattaa myös olla vähän lyhyemmissä hoidossa tapahtua. Aina riippuu siitä, että mitkä on ne lähtökohdat, mistä lähdetään. Mutta epävakaa persoonallisuus on semmoinen, se on niin kuin laaja termi, jos voi ajatella. Sen katon alle mahtuu monenlaista. Että rajatila narsismin niin kuin diagnoosi on sukua tälle, ja varsinkin rajatilan diagnoosi on sukua tälle epävakaalle monella tavalla, ja epävakaa on sukua tälle. Et ehkä mä sanoisin, että epävakaan laittaisin sen rajatilan ainakin ehkä jollain lailla siihen sivuun, tai sitten vähän tämmöisen epävakaan persoonallisuuden niin kuin alle siinä. Mutta että jos ajatellaan rajatilannarsismia, niin puhutaan nykyään semmoisesta kuin ohutnahkaisesta ja paksunahkaisesta narsistista. Sä muistat sen kirjan, Riitta Hyrkkö on kirjoittanut sen. Kyllä, semmoinen kirja kuin Haavoittunut itsetunto. Joo, se on erittäin hyvä kirja. Kyllä. Ja tästä on myös kirjoittanut Gustav Schulman Pirkko Siltalan 50-vuotisjuhlakirjassa hyvin ansiokkaan artikkelin. Ja mä voin tässä vähän luntata niitä piirteitä, jos sallit. Niin, joo, toki. Että jos tässä kuvailisin tällä tavalla niitä tämä on tämmöistä niin kuin elävää diagnostiikkaa, että tähän diagnoosiin kuuluu tämmöinen suureellinen kuvitelma omasta erinomaisuudesta ja tärkeydestä. Ihminen suurentelee omia kykyjään ja olettaa saavansa ihailua ilman mitään näyttöä. Ja tämmöinen narsistinen potilas voi esimerkiksi sanoa, että mä opiskelen 2 tuntia psykoanalyysiä, niin mä oon 10 kertaa parempi analyytikko kuin se. Ja hän tarkoittaa sitä sillä hetkellä. No tämmöinen ihminen saattaa elätellä kuvitelmia omasta rajattomasta menestyksestään, voimastaan, kauneudestaan, rakkaudestaan, nerokkuudestaan ja niin edelleen. Tämmöinen ihminen luulee itseään siis hyvin poikkeuksellisesti ainutlaatuiseksi ja olettaa, että häntä voivat ymmärtää ainoastaan erityislahjakkaat ja menestyvät ihmiset. Ja siksi hän ei voi katsoa, että hän viihtyisi muunlaisten ihmisten kanssa kuin erityislahjakkaiden kanssa. Ja yleensä tämmöinen ihminen vaatii siis ylikorostunutta ihailua ja arvostusta. Ja hänellä on tämmöinen luulo, että hän on itse oikeutettu etuihin, privilegioihin, ja että juuri hänen ideoitaan kuunnellaan ja hänen tarpeensa tyydytetään. Ja että hänellä voi olla semmoinen toive ja fantasia, että hänen etuoikeutensa on käydä analyysissä ilman, että hän itse maksaa. Se kuuluu hänen etuoikeuksiinsa ja se voi muodostua esimerkiksi aikamoiseksi vaikeudeksi ennen kuin siitä päästään läpi menemään. Ja sitten monesti tämmöinen ihminen voi ajatella, että jos terapeutti tai analyytikko on kirjoittanut artikkelin tai kirjan, niin hän on ihan vakuuttunut siitä, että se kirja on syntynyt niin kuin hänen ideoistaan, jotka on ollut tässä analyysissä ja terapiassa. Ja hän aika usein on aikamoinen hyväksikäyttäjä omissa ihmissuhteissaan.
ja että hän käyttää ihmisiä saavuttaakseen omat päämääränsä ilman kiitollisuutta tai korvausta. Ja jotkut sanookin, että se on vähän sama kuin puristaisi sitruunan tyhjäksi ja sitten heittäisi kuoret pois. Ja hänellä on hyvin vaikea eläytyä, ottaa huomioon niin kuin toisten tarpeita, toisten tunteita, vaan hän on se, joka tulee ensimmäiseksi. Ja sitten hän kadehtii muita ja hän usein luulee, että muut kadehtii häntä. Ja näistä persoonallisuuden rakenteista usein myös yliminä eli superego, siis tämmöinen rakenne ihmisen mielessä, joka kypsimmillään on tämmöinen, joka sisältää sisäistettyjä omien vanhempien tai yhteisön tai kulttuurin huolta pitäviä arvoja. Siinä on sekä houkutukset että kiellot, mutta se on aika usein semmoinen hyvänlainen omatunto, joka suojelee ihmistä. Niin tämä superego on jäänyt rajatilan narsistisilla kesken. Ja Melanie Klein osoitti, että superegon kehitys alkaa paljon varhaisemmin kuin mitä Freud ajatteli sen alkavan. Että jokaisessa meissä on myös tämä tämmöinen varhainen, sadistinen, kateellinen, tuhoava ja myös meidän minuutta tuhoava superego. Ja jos se kesytetään ja saadaan niin kuin kehittymään semmoiseksi aikuisemmaksi, kypsemmäksi superegoksi tämän hoidon aikana, niin se on yksi päämäärä. Ja kaikki tapahtuu samaistumisten ja sisäistämisten kautta. Eli potilas samaistuu myös terapeutin ja analyytikon ominaisuuksiin, kykyyn ymmärtää, kykyyn sanottaa, kykyyn symboloida, kykyyn sietää, kestää sietämätöntä. Ja hän pikkuhiljaa pitkän hoidon aikana vähitellen omaksuu ne omiksi taidoikseen ja ihmissuhdetaidokseen, tunnetaidoikseen. Ja tämä tarkoittaa, se menee kokemuksellisen oppimisen kautta. Ja sitten tässä on vielä, hän käyttäytyy ja asennoituu ylimielisesti ja röyhkeästi. Ja tämä kateus on hyvin vahva tunne näillä rajatila-narsistisilla ihmisillä. Ja sitä voisi ajatella, että se on tämmöinen tuhoava kateus. Koska rajatila-narsistinen ihminen, se kateus, mikä hänellä on, niin se, että se pilaa ihmissuhteita ja tärkeitä niin kuin pyrkimyksiä elämässä, niin hän pilaa itse asiassa, se sisäinen superego tuhoaa hänen omia hyviä ominaisuuksiaan ja pilkkoo niitä ja invalidisoi niitä ja tuhoaa. Hän ei pysty enää käyttämään niitä, mutta hän projisoi sen muihin ihmisiin. Ja sen takia tämmöinen ihminen käyttää paljon tätä projektiivista identifikaatiota, että se sietämätön, hän sijoittaa sen toisiin ja hän on ikään kuin tiedostamattaan toisen kautta, analyytikon kautta yhteydessä siihen sietämättömään itsessä, jota analyytikko myös kestää, sietää, ymmärtää, sanallistaa, prosessoi. Mutta tämä kateus on todella niin kuin hän ei tiedosta sitä kateuttaan. Ja paksunahkainen narsistihan, kaikki on hänen ulkopuolellaan. Hän sijoittaa kaiken sietämättömän, hän sijoittaa riippuvuuden, tarvitsevuuden itsensä ulkopuolelle ja pitää omnipotenssin itsellään sen omnipotenssin. Eli kaikkivoipaisuuden. Kaikkivoipaisuuden. Hän on kuin paroni von Münchhausen, joka ajaa hevosellaan suohon ja nostaa sekä hevosen että itsensä omasta tukasta suosta ylös. Kyllä. Ja hän voi sanoa, että olen kaiken oppinut. Maailmalla ei ole minulle enää mitään opettamista. Tiedän kaiken. Ja sehän on hyvin surullista ja traagista. Ja silloin
sinä ja minä terapeuttina, analyytikkona, me ollaan siis semmoisen sisäisen maailman kanssa tekemisissä, joka on hyvin kaukana ulkoisesta realiteetista. Kyllä. Niissä tilanteissa. Mutta ohutnahkainen on vielä enemmän haavoittuvainen ja se tarvitsevuus ja haavoittuvuus on paljon enemmän esillä ohutnahkaisella. Paksunahkaisella se on, kaikki tämä on niin kuin piilossa. Ja paksunahkainen elää muiden ihailusta. Meillä on yksi hyvä esimerkki maailmassa, mutta mä en sano hänen nimensä. Nämä, mitä luettelit tuossa äsken, niin kuvaa kyllä hyvin elävästi tämmöistä kovin paksunahkaista. Joo. Ja nyt sä mainitsit tämän ohutnahkaisuuden. Joo. Paksunahkainen narsistinen ihminen on varmaan se mielikuva, mikä ihmisillä ylipäänsä on, kun sanotaan, että joku on jollainen narsistista problematiikkaa. Kyllä. Ohutnahkainen narsismi taas on vähän vaikeampi termi ehkä hahmottaa Kyllä. aluksi, mutta miten sä kuvailisit sitä dynamiikkaa, mikä siinä on? No molempien ihmisten kanssa. Se aina riippuu. Voisi sanoa, että kaikki ihmiset ja potilaat ja analyytikot ja terapeutit on ainutlaatuisia. Ja aina täytyy sitten opetella sen ainutlaatuisen ihmisen kanssa uudelleen, että mikä se juuri hänen kanssaan ymmärtää se uudelleen. Että terapiassa ja analyysissä ei ole niin, että kun yhden ihmisen kanssa pääsee onneksi, jos on niin pitkälle, niin että sitten toisen kanssa pääsisi, vaan joutuu aina uudelleen opettelemaan, mikä on se, miten mun täytyy häntä sisällyttää tai sietää. Ja voi sanoa kyllä, että terapeutissa ja analyytikossa täytyy olla paljon kiinnostusta, kun ottaa tämmöisen potilaan, koska siihen voi liittyä vähän tämmöisiä masokistisiakin piirteitä, koska rajatilainen on hyvin herkkä ja hän käyttää tämmöistä lohkoa ja hän käyttää projektiivista identifikaatiota, että hän vääristää todellisuutta, mutta hän on jollain tavalla helpommin lähestyttävä kuin paksunahkainen narsisti ja hän on, niin kuin, hänen tuskansa on niin, ahdistuksensa on niin käsin kosketeltava ja syvä ja että siinä tulee toisenlainen tunne analyytikolla ihan sen kivun ja ahdistuksen empatian kautta. Mutta rajatilapotilas saattaa myös olla hyvin loukkaava, saattaa yhtäkkiä vetäytyä pois, olla pitkän aikaa ainakin vetäytyneenä itsessään, ettei tule ulos. Silloin terapeutin ja analyytikon täytyy odottaa, kun hän vetäytyy, koska hän pelkää niin paljon omia tunteitaan. Ja siellä on myös tämmöinen traumatausta hänellä, että milloin ne koteloituneet tunteet ja ne saattaa, rajatilanarssistinen, ne saattaa pärjätä aika pitkällekin elämässä, kunnes tapahtuu jotain traumaattista, joku iso menetys tai onnettomuus, niin silloin ne koteloituneet traumakokemukset aktivoituu ja tulee esillä. Silloin tulee kriisi ja todella niin kuin hätä. Ymmärränkö mä oikein, että tässä kun puhuttiin tästä paksunahkaisuudesta, niin käytät jollain tavalla niin kuin vaan eri termiä nyt tästä niin kuin ohutnahkaisuudesta, että tämmöinen niin kuin rajatilainen potilas, joka on herkkä, ei ole eheää kuvaa itsestä, että kuka mä olen, riittävän eheää sinänsä, että pystyisi ymmärtäisi itseään ja sitä kautta muita, vaan että se on hyvin häilyvää
varsinkin jollakin osa-alueella. Saattaa olla, että ihminen on hyvinkin pärjäävä ja ulkoisessa maailmassa korkeassa positiossa ja korkeakoulutettu ja niin edespäin, mutta sitten tämmöiset läheiset ihmissuhteethan saattaa olla hyvinkin kaoottisia, impulsiivisia ja tuntuu, että ne ei ikään kuin istu edes, että kuka tämä ihminen on vähän niin kuin vieraita puolia. Kyllä. Se on juuri noin, että hän on niin kuin vieras itselleen. Mutta ehkä sanoisin, ja varmaan tarkoititkin sitä, että ehkä korkeimmissa asemissa olevat ihmiset tässä yhteiskunnassa, ne on enemmän ehkä paksunahkaisia, mutta voi olla myös ohutnahkaisia. Ja nyt me päästään siihen kysymykseen, että ne pitää tietenkin noin erottaa toisistaan, että ohutnahkainen on vähän niin kuin avoimempia ja niin kuin sanoit, että jotkut alueet, ja hän pärjää hyvin niissä, mutta nimenomaan että ne alueet, jos käytetään tunteita ja tunnesuhteissa on, hän niin kuin, ne vaihtelee, on epävakaita. Ja rajatila ihminen, kun tulee hoitoon, niin hänellä on 2 mahdollisuutta, ei vaan hoidossa, vaan yleensä ihmissuhteessa liittyä. Ja se on joko hänen negatiivisten turhautuneisuuden vihan kautta tai sitten ihannoitumisen kautta, idealisaation kautta. Ja näiden tunteiden ne tulee sitten hoitoon. Ja mun kokemus on se, että hyvin usein se negatiivinen transferenssi, se hänen sisäisen maailman negatiiviset tunteet, tunteen siirto, aika nopeasti kehittyy, että se tulee siihen suhteessa siihen terapeuttiin tai analyytikkoon. Ja silloin terapeutin ja analyytikon täytyy kestää aika paljon epämiellyttäviä tunteita ja ne herättää hyvin voimakkaita epämiellyttäviä tunteita. Paksunahkainen taas on sitten ikään kuin rakenteeltaan vähän vahvempi tai on olevinaan vähän vahvempi ja kestävämpi, kun hän on aina paossa ja kaikki on aina ulkopuolella, mutta hän sijoittaa kaiken, juuri niin kuin Narkissos-tarussa, niin kaiken sen riippuvuuden, epämiellyttävyyden, halveksittavuuden, alentavuuden, niin hän siirtää sen ulkopuolelle ihmisiä ja pitää tämän kaikkivoipaisuuden itsellään. Ja jos ajatellaan tätä hoitoa tämmöisen tunteen siirron ja vastatunteen siirron ja vastatransferenssin avulla. Me puhuttiin silloin viimeksi, että tämmöinen vastatransferenssi on se intuitio, jota me kun me teemme tätä työtä, niin me opimme käyttämään omaa instrumenttiamme, omaa mieltämme ja persoonaamme, niin kun me yritetään tulla tietoiseksi, minkälaisia tunteita tämä ihminen meissä herättää. Ja erotetaan ne omista tunteistamme, niin silloin me pystytään paremmin ymmärtämään, missä sielunmaisemassa se toinen kulkee. Mutta, ja se on iso mutta, niin kuin viimeksi puhuttiin, että ne voi olla niin voimakkaita nämä tunteet, että ne saa meidät sekaisin. Ja ne voi olla, se viha voi olla niin syvää, turhautuminen voi olla syvää, halveksunta, loukkaantuminen voi olla loukkaavia. Miten me kestetään, siedetään, että meillä täytyy olla silloin työnohjaus, jossa me voidaan jäsentää omassa mielessä näitä, että me voidaan kestää ja ymmärtää. Sen takia monet sanookin, että tulee semmoinen tunne välillä näiden potilaiden kanssa, ehkä vielä enemmän näiden paksunahkaista, kyllä ohutnahkaista, että menisin Töölön torille mieluummin myymään kukkia. Siinä on kestämistä. Mutta sitten toisaalta on juuri hyvä hoitaa näitä ihmisiä. Ohutnahkaiset tulee paljon helpommin hoitoon. Kyllä. Koska se heidän kärsimyksensä ja ahdistuksensa on niin kovaa. Kyllä. Mutta taas paksunahkainen
niin se pärjää paremmin, kun kaikki on ulkopuolella. Ja paksunahkaiselle täytyy tapahtua joku todella kova onnettomuus tai menetys. Ja sitten hän tulee hoitoon ja sanoo, että pamut kuule kondikseen. Kyllä. Niin mä pahan skragan suoreksi ja mä lähden baanalle. Kyllä, 10 kertaa. 10 kertaa. Maks. Just. Ja sitten kun häntä hoitaa, niin jos sattuu semmoinen ihme, että hän alkaa ymmärtää, mitä tämä hoito on ja kuinka vaikeaa se on. Mutta sitten tulee ne ohutnahkaisella ja paksunahkaisella vaikeat kohdat ja se on se kateus. Koska on varsinkin paksunahkaisen on vaikea sietää, että kukaan tietää paremmin kuin hän. Ja aina kun hän ja ohutnahkainenkin kokee, että tuolla analyytikolla tai terapeutilla on jotain hyvää annettavaa mulle. Mun kannattaa kuunnella sitä, niin tämä kateellinen, itseään tuhoava superego hyökkää heti päälle. Ja että hänellä on niin vaikea olla riippuvainen ja vastaanottaa hyvää jotakin toiselta. Ja samoin on ohutnahkaisellakin, mutta eri tavalla kuitenkin. Joo, mennään kohta tuohon kateuteen ja ehkä häpeäänkin. Joo. Ne liittyy tähän olennaisesti. Mennään kohta vähän tarkemmin niihin. Okei. Mutta tuli mieleen semmoinen, että kuulijoille, katsojille suosittelen kyllä lämpimästi tätä Riitta Hyrkin kirjaa Haavoittunut itsetunto. kovin ainakin paikoin sellainen ymmärrettävä, vaikka ei olisi ikään kuin psykoanalyyttinen sanasto jotenkin tuttua. Toinen, mikä on ehkä vähän eri näkökulmasta hyvin elävää, on tämmöinen analyytikko kuin Vamik Volkan on kirjoittanut erilaisia kuvauksia analyyseistä. Kyllä. Ja suomen kielellä löytyy tämmöinen Haussa täydellinen nainen, Joo. joka on hyvin mielenkiintoinen kuvaus tästä aiheesta. Häneltä löytyy myös semmoinen englanniksi kuin Animal Killer, joka on voisi sanoa, että tämmöisen paksunahkaisen kuvaus pitkästä analyysistä erittäin elävä ja ei vaadi tosiaan mitään lukijalta mitään sanastoa varsinaisesti, että suosittelen lämpimästi. Joo, kyllä. Samoin, kyllä. Sitten semmoinen kirja, joka on vähän jo vanha, mutta niin suosittelen Melanie Kleinin kirjaa, siis kun hän kirjoitti kirjan siis semmoisesta kuin kateus ja kiitollisuus. Se on kans, se voi olla vähän vaikeaa luettavaa, mutta kun siihen sanastoon tottuu, niin se on hyvin, siellä on esimerkkejä ja se on hyvin niin kuin kuvaavaa kirjallisuutta. Aivan. Myös. Aivan. Ja tulee vaan mieleen tämmöinen, vai mennäänkö ensin, mä ajattelin, mulle tulee tämä yksi esimerkki mieleen tässä, että kateudesta muun muassa. Otetaan esimerkki pikkasen myöhemmin. Tehdään näin. Mä vielä haluaisin palata, kun tuossa aikaisemmin viittasin, että voitaisiin muutama sana jutella näistä defensseistä, puolustautumiskeinoista. Mä ajattelin, että se voisi havainnollistaa tässä ehkä jollain tavalla sitä, että tämmöinen niin kutsuttu neuroottinen ihminen ja sitten on tämmöinen rajatilan narsistinen ihminen, että mitä nämä puolustautumiskeinot, itsensä suojaamiskeinot on esimerkiksi tässä, miten se käytännössä näkyy. Mä mietin, sä sanoit tästä, että niin kun rajatilaisella ihmisellä hyvin tyypillisesti on tätä kieltämistä, on halkomista eli splittiä ja projektiota ja muita, niin jos käytäisiin ihan lyhyesti, että miten se käytännössä voisi olla?
No käytännön esimerkkiä voi olla tietenkin, jos ottaa tämän projektiivisen identifikaation, siis tämmöisen niin kuin sairaan patologisen tai siis projektiivisen identifikaation sanahirviön, niin sehän tarkoittaa sitä, että silloin niin kuin on niin sietämätön olo. Olen niin ahdistunut ja levoton ja kauhuissani, että mä en voi sitä ahdistusta ja kauhua sietää omassa mielessäni. Ja silloin tämän käytännössä voi olla niin, että se ihminen ikään kuin ensin kieltää kauhunsa tai vihansa tai sietämättömän ahdistuksensa. Ja sitten sen kaikki tapahtuu tiedostamattomasti. Sitten hän lohkoo sen kauhunsa tai vihansa niin kuin pois itsestään. Hän pitää paremman tunteen itsessään ja lohkoo sen sietämättömän. Ja sitten hän projisoi. Niin kuin tiedostamattomissa mieli kuin tiedostamattomasti. Hän projisoi sen sinuun. Ja sitten kun se mun sietämätön tunne on sussa, niin mä samaistun siihen sietämättömään tunteen sinussa. Mä pidän yhteyttä siihen tunteeseen, voi vaan pitää sinun kautta. Ja sitten siedän olemassaoloa, se helpottaa mua jollain tavalla, kun mä pidän ne myönteisemmät tunteet ja se sietämätön on niin kuin sinussa. Että se on niin kuin näiden primitiivisten suojautumiskeinojen ryväs. Se tarkoittaa sitä, että ihminen niin kuin voi sijoittaa se ihmisen tietty puoli on esimerkiksi esillä. Ja se vaikka hänen kilttipuolensa ja kunnollinen puolensa on esillä ja hän puhuu mun kanssa niin kuin asiallisesti. Mutta kun hän puhuu, niin hän sanoo, että hän oli eilen maitokaupassa ja hän yhtäkkiä raivostui impulsiivisesti niin, että hän heitti maitopullon seinään ja ranskan leivän lattialle ja lähti pois sieltä huoneesta. Mutta kun hän puhuu, niin silloin hän peittää sillä hetkellä tunteensa ja hän puhuu hyvin rauhallisella äänellä kauheista asioista, jolloin mulle tulee kauhean paha olo. Kyllä. Ja jos ulkopuolinen kärpäsenä katossa katsoisi, niin kysyisi multa, että miksi sulle tulee noin kauhean olo? Toihan on ihan kiva ihminen ja se puhuu rauhallisesti, jos ei se kuule mitä se sanoo. Mutta että se on niin kuin tiettyjen puolien pitäminen läsnä ja tiettyjen puolien niin kuin katkaiseminen, pätkiminen itsestään, omasta egostaan ja tärkeästä toisesta pois. Voi olla päinvastoin, että ihminen kokee ihan kauheita ja huutaa kurkku suorana, että hän tappaa itsensä ja sä et ymmärrä häntä ja sä et ole koskaan ymmärtänyt häntä. Ja tää on vihattavaa tää koko terapia ja mä lopetan tän ja nyt tämän jälkeen mä menen ja tapan itteni. Esimerkiksi. Silloin sanotaan, no mikä siinä on. Se on tietenkin kauhea tunne, mutta mä ymmärrän, että hän haluaa mulle kokemuksellisesti kertoa, että tässä on nyt joku kauhea tunne, joku kauhea traumatakautuma, joka toistuu. Se alkaa elää, se tulee sieltä kotelosta ulos ja se on nyt tässä meidän välillä ja elää se kauhu, joka on erittäin hyvä asia, jos se voi tulla siihen. Niin silloin on mahdollista, kun tämä ihminen huomaa, että minä en mene suunniltani. Kyllä. Niin kuin esimerkiksi jos hänen joku omainen tai joku on mennyt suunniltaan, ei ole kestänyt. Mä saan ensimmäisen kerran kokemuksen, että mä kestän. Mä en mene suunniltani, mutta totta kai se tuntuu pahalta. Mutta mä säilytän kuitenkin kykyni ajatella jollain tavalla ja yritän ottaa vastaan ja yritän sanottaa tai olla vaan siinä, kun hän raivoo ja ottaa sen. Se on hänelle, voi olla erittäin tärkeä, hyvä kokemus. Ja silloin kun hän saa jäsennystä muuta siihen,
kun se tunne on, niin silloin hän saa uuden kokemuksen siitä vuorovaikutuksesta, Joo. joka voi sietää hänen tunnettaan. Ja kun ne toistuu, hän saa merkityksiä ja hän samaistuu silloin analyytikon tapaan sietää hänen sietämätöntä ja sanottaa sanatonta ja löytää symboleja ja merkityksiä ja olla hänen kanssa siinä, eikä katkaista eikä huutaa takaisin. Niin tämä on semmoinen, jo tämä vuorovaikutus pitkän päälle. Tietysti se muuttuu ja täytyy ymmärtää eri asioita. Niin tämä luo hänelle tämmöisen sisäisen muutoksen. Hän voi ottaa uudenlaista rakennetta. Hänen egonsa vahvistuu. Parhaimmassa tapauksessa hänen superegonsa kesyyntyy. Ja hän tulee vakaammaksi ja vahvistuu pikkuhiljaa. Se on se tie, mitä käydä. Ja se ei ole näin yksinkertaista, vaan siinä tulee analyytikolle niin paljon sellaista, että on aivan hämillä, on aivan ulalla, ei tiedä mistä on kysymys. Kyllä. Ja se täytyy meidän sietää, että me niin kuin tajutaan, että me niin kuin siedetään se ulalla oleminen ja toivotaan ja oikeastaan tiedetään, että vähitellen me tehdään, niin se selkii. Se selkii pikkuhiljaa. Ja nämä on hirveän tärkeitä ne kokemukset. Mutta se vie aikaa ennen kuin ihminen uskaltaa tuoda tällaisia kokemuksia ja luottaa. Että rajatilapotilaalla on ja narsistisesti häiriintyneellä on se häpeä ja epäluottamus. Ja mietit sitä häpeää, jolla on hirveän suuri osuus sekä kateudella että häpeällä rajatilan narsistisen ihmisen hoidossa. Ja se häpeähän, puhuttiin siitä vähän viime kerralla, mutta häpeä on semmoinen kauhea tunne, se on kuin kaapu, joka peittää kaiken. Ja se lamaa ihmisen ja se perustuu, se varmasti perustuu monenlaisiin kokemuksiin, mutta yksi, mitä mä oon pitänyt tärkeää tässä rajatilan narsistisen potilaan hoidossa on se, että kun pieni lapsi, mitä pienempi se lapsi on, ja kun sille lapselle ei vastata, Niin. sitä ei lohduteta, tai jos se itkee, silloin kipu, siihen ei reagoida. Ja jos se jatkuu, niin mitä pienempi lapsi, niin se alkaa miettiä, että se on mun syy. Mussa on jotain vikaa, sen takia no ei vastaa. Ja mun täytyy kuroa aina tämä kontakti. Ja mun täytyy kontrolloida ja pitää huolta äidistä, että äiti olisi ok. Ja mussa on jotain vikaa. Ja silloin se kokemus, se häpeän kokemus herää aina tietyissä tilanteissa, se toistuu. Ja varsinkin jos sitten saa häväistään ja vahvistetaan sitä lapsen vääristynyttä kokemusta, että se on aina mun syy. Pieni lapsi ei pysty tajumaan laajaa kokonaisuutta äidistä tai isästä. Ja se on hyvin tuhoavaa se häpeä. Niin kuin. Ja toinen on tietenkin tämä kateus, mikä on vahva tunne. Niin tämä häpeä on kuolla häpeään, sanotaan. Että Kyllä. Se on valtavan lamaannuttava. Kyllä. Se on valtavan pelottava. Kyllä. Ja että se on hyvin, hyvin kipeä, mutta samalla siltä ei voi välttyä kokonaan. Ei voi. Se on totta. Sä puhuit tästä projektiivisesta identifikaatiosta. Ei ehkä nyt tarvitse siihen mennä tarkemmin, mutta jotenkin mietin siinä vaan, että tosiaan, että ehkä ero jollain tavalla tämmöiseen, mitä psykoanalyyttisessä kutsutaan neuroottiseksi
neuroottisessa kehitystasoksi, niin on tähän rajatilaan ehkä jollain tavalla se, että rajatilaisen ihmisen on hyvin vaikea ymmärtää, mutta myöskään niin kuin pitää tunteita niin kuin itsellään, vaan pitää tavalla tai toisella. Se on terapeutti, joka on huono tai maailman paras se voi myös, terapeutti kantaa sitä. Kyllä. Kun sitten taas neuroottinen pystyy pitämään näitä vaikeita tunteita, joskus liiaksikin asti, kyllä niin kuin aika useinkin liiaksikin asti itsellään. Kyllä. Että se toinen sylkee ja tunkee ja no, kaikenlaisia muitakin sanoja tulee mieleen siinä, mutta ja toinen sitten taas kykenee miettimään ikään kuin hieman realistisemmin. Kyllä, nimenomaan, että se neuroottisen ihmisen sisäinen maailma on ikään kuin lähempänä sitä ulkoista todellisuutta kuin rajatilan narsistisen tai puhumattakaan sitten psykoottisen ihmisen. Ja neuroottinen käyttää tämmöisiä kehittyneempiä puolustuskeinoja, esimerkiksi split, eli lohkominen muuttuu torjunnaksi, ja neuroottinen ihminen käyttää rationalisaatiota, eli älyllistämistä. Neuroottinen ihminen voi käyttää sublimaatiota, eli että voi siirtää nämä tietyt esimerkiksi hankalatkin tunteet johonkin rakentavaan toimintaan, rakentavaan kohteeseen ja sillä tavalla hän on, voi sanoa, että hän on sisäiseltä persoonallisuuden rakenteeltaan neuroottinen ihminen on koostuneempi kuin rajatilanarssistinen ja psykoottinen. Mutta sitten täytyy myös sanoa, että se ei ole niin kuin mikään semmoinen, että jos me hoidetaan jotakin ihmistä, jota voidaan luonnehtia neuroottiseksi häiriöksi, se voi olla hyvin paljon työtä vaativaa ja pitkää hoitoa ja myös esimerkiksi pakkoneuroosi ja pakko-oireet, pakkotoiminnat, käsienpesut tai erilaiset pelot, jotka tulee pakonomaisena mieleen, niin ne vaatii kanssa usein kärsivällisyyttä ja pitkän hoidon ja ne on kivuliaita ihmiselle. Ja Bionhan kuvaa sitä, että nämä on aina niin kuin suhteellisia jotenkin, että sieltä neuroottisten suojautumiskeinojen välistä voi yhtäkkiä pulpahtaa psykoottinen saari. Että se ei ole niin kategorista niin kuin aikaisemmin ajateltiin, vaan neuroottinen voi sisältää rajatilan narsistisia piirteitä ja päinvastoin. Jos näin teoreettisesti ajatellaan näitä suojautumiskeinoja, mutta rajatilan narsismi voidaan, että ihminen on jotenkin aina paossa itseltään ja kaikki on aina ulkopuolella, paitsi tietenkin ohutnahkainen välillä myös syyttää itseään rankasti ja saattaa idealisoida muita että se on monitahoinen aina asia ja aina riippuu sekä terapeutista, analyytikosta että ihmisistä. Niin. Ja Anna Freudhan sanoo, keskeytyykö, mä sanon vaan tämän nopeasti. Anna Freudhan on kirjoittanut kirjaa ja sanoo, että näitä mielensuojautumiskeinoja ei pitäisi katsoa liian yksityiskohtaisesti, mutta se oli hänen ajatuksensa ja hän sanoi, että silloin ikään kuin menettää sen touchin niistä, mutta mä en ole itse kokenut sellaista, että mä ajattelen, että mitä yksityiskohtaisemmin voimme ymmärtää, niin sitä parempi. Niin nimenomaan näitä puolustautumiskeinoja vai? Joo, puolustautumiskeinoja ja kaikkea niin kuin dynamiikkaa ja vuorovaikutuksen ilmiöitä, joita siinä hoidossa niin kuin
ilmenee, niin se on ihan. Muistan Mikael Enkelhän sanoi, että Jumala asuu yksityiskohdissa. Ja meidän täytyisi niin kuin löytää ne yksityiskohdat ja niiden kokemukset, mutta samalla nähdä se kokonaisuus. Että se on se etäisyyden ja läheisyyden niin kuin dilemma. Joo, ehkä hieman menee sivuraiteilla, mutta silläkin uhalla se on varmaan saavutettua tässä keskustelussa. Totta kai. Niin, tuli vaan mieleen vielä tuosta, että tässä ei niin kuin, vältetään tämmöisiä, ehkä tai vältetään, mutta ei ehkä niinkään ole kiinnostuneita niistä diagnooseista, mutta tuli vaan mieleen, että esimerkiksi tämmöinen pakkoneuroottinen, puhutaan vaikka OCDstä, tai puhutaan vaikkapa anoreksiasta, niin siinä on mun mielestä molemmissa hyvin nähtävillä se, että äärimmäisessä muodossa nehän on psykoottisia häiriöitä. Kyllä. Että jos kehonkuva on niin vääristynyt, ulkoinen realiteetti on niin kaukana sisäisestä realiteetista, että ihminen on kuolemassa, Kyllä. niin sehän on psykoottinen häiriö. Se on. Olen samaa mieltä. Ja siinä on just niin, että vaikka se ihminen ei olisi niin kuin avoimesti psykoottinen, mutta hoidon aikana, kun sä kuvaat tätä, niin mulle tuli vaan mieleen se, että sä näiden ihmisten kanssa joudut, vaikka he eivät ole avoimesti psykoottisia, sä joudut kohtaamaan psykoottisia tunteensiirtoja, transferensseja, jotka ovat pilkottuja tai epärealistisia tai harhaisia tai niin vääristyneitä, että se ulkoinen maailma näyttäytyy ihan erilaiselta sinusta kuin siitä toisesta ihmisestä. Kyllä. Ja ne on hyvin tärkeitä kokemuksia ihmiselle, että mitä syvemmin sekä terapeutti että analyytikot, potilas uskaltaa asettautua mielensä kanssa hoitoon ja että sitä voidaan ymmärtää ja sietää ja löytää merkityksiä, sitä parempi. Se on eheytymisen kannalta ja sen matkan kannalta. Se on. Ja sitten vielä yksi, että se tässä minäkin puhun niin kuin jotenkin varmoin mielipiteen, mutta että se epävarmuus ja se avoinna oleminen analyytikkona ja terapeuttina on myös sitä oman itsensä likoon laittamista ja olla avoinna kuuntelemaan omia itsessä herääviä tunteita, olkoon ne mitä tahansa. Ja kyllä mekin joudutaan sitten suojautumaan ja sitten työnohjauksesta muuten mietitään, millä tavalla me suojaudutaan ja miten se välittyy potilaalle. Potilas on niin herkkä, että hän hyvin herkästi tajuaa meidän niin kuin mielenlaatumme ja tajuaa meidän äänenpainomme. Onko se kriittistä tai eikö, tai meidän olemuksemme, ruumiin kielemme. Siinä on. Ja yleensä ihmiset sanoo, se on hirveän hyvä. Mutta se ei ole, se on aina jotenkin, että ei voi luvata mitään koskaan, että mitä tästä tulee ja kuinka kauan tämä kestää, vaan siinä on tämä matkalle lähteminen ja parhaansa tekeminen. Että ei voi sanoa, että tulet minulle hoitoon, niin 2 vuoden kuluttua olet terve ja eri ihminen ikinä. Voi vaan sanoa, että jos sä teet parhaasi, niin mä teen parhaan. Ja lähdetään matkalle. Tästä me päästäänkin ehkä kateuteen. Okei. Kateus on myöskin aika olennainen osa tätä elämää. Kateus saa meidät myös toimimaan, ehkä kilpailemaan rakentavalla tavalla. Kateus liittyy myös tuhoavuuteen. Kyllä.
Haluaisitko vähän avata kateuden merkitystä tässä yhteydessä? No se on just niin kuin sä sanot, että mun mielestä, että hyvin kuvattu, että jokainen, se kuuluu tähän kategoriaan, mitä sä sanoit myös, että kaikissa meissä on nämä tunteet. Ja kukaan ei ole vapaa häpeästä, eikä kateudesta, eikä syyllisyydestä, eikä ahneudesta, eikä mustasukkaisuudesta. Ja kateus on tietenkin yksi semmoinen tunne, joka on meissä kaikissa, mutta mä ehkä en ole ihan varma tästä, mutta ajattelisin niin, että häpeän kanssa, mutta että kateus olisi vielä semmoinen nimenomaan tuhoava kateus, olisi ehkä tunteista semmoinen tiedostamattomana ja voimakkaasti vellovana, niin olisi ehkä, voisi ajatella, että se on yksi niistä tunteista, jotka aiheuttaa harmia ja ehkä myös tuhoaakin niin kuin ihmissuhteita ja elämää ja omassa itsessä olevaa hyvää. Et kateus on, se on kansanviisaus sanoa, että sen väri on myrkyn vihreä ja se vie kalatkin vedestä. Ja sanotaan, että jotakin kalvaa kateus ja sanotaan, että joku on hallieta kateudesta. Ja se on, kateus on katolisessa uskonnossa, niin se on yksi, katsotaan sen olevan yksi kuoleman synneistä. Ja minkä takia, koska sen katsotaan ikään kuin olevan niin kuin tuhoava kateus tuhoaa hyvän ja se tuhoaa myös niin kuin elämän lähteen. Ja se tuhoaa hyvän, jos on kovin kateellinen itsessä, mutta myös toisessa. Eli siinä se tuhoaa sitä vuorovaikutusta, jossa ollaan. Ja se on kateutta kuvataan myös sillä tavalla, että se on psykologinen puutostauti ja se on köyhyyden sisar. Ja kateus aiheuttaa harminsekaista tunnetta ja yksinäisyyttä ja se yleensä johtaa yksinäisyyteen ja yksinäistymiseen ja mitkä on kateuden juuret. Siis kateus on aina semmoinen, jossa ollaan vertailun maailmassa. Ja Freudhan oikeastaan tunnisti vain peniskateuden. Ja Freud sanoi, että nainen on tuntematon maaperä hänelle. Ja sitten tuli Helene Deutsch ja tuli naisanalyytikoita Melanie Klein. Ja Melanie Kleinhan sitten taas tunnisti tämän sisätilakateuden. Että miehet on kateellisia naisille, koska naisella on sisätila, joka voi synnyttää ja kantaa elämää. Ja sitten mä en nyt viitti mennä siihen peniskateuteen, se on kaikille varmasti aika tuttua. Mutta sitten meillä on sisarkateus, meillä on sukupuolten välinen kateus, meillä on monenlaisia kateuksia olemassa ja kateus niin kuin perustuu yleensä huonoon itsetuntoon. Ja se on niin huono se itsetunto, että kun vertailee toisten kanssa, niin aina vertailee sillä tavalla, että toinen on paljon parempi ja minä olen paljon huono. Ja sitten seuraa paha olo. Mutta kateus on 80% mielikuva. Ja sä voit olla kateellinen mistä tahansa. Mä voin olla kateellinen sulle, kun sä oot hyvä haastattelija ja teet kivasti näitä podcasteja. Mutta jos mä oon kauhean kateellinen sulle, niin mä haluaisin pilata sun tämän taidon. Ja jos mä oon taas myönteisesti kateellinen, on olemassa myönteistä kateutta, joka on kaiken oppimisen perusta. Niin silloin mä sanoisin sulle, että kuule Otto, että
tavataanko me toisen kerran ja opetatko sä mulle tämän jutun, että mä haluaisin oppia tämän taidon sulta. Niin. Tai Maija sanoo Matille pienenä, että kuule toi Maija sanoi isille, että toi Matti sai fillari ja se oppi ajaa fillari. Mä ostan mulle fillari, mä haluan oppia saman taidon. Että positiivinen kateus on kaiken oppimisen niin kuin perusta. Mutta tuhoava kateus on semmoinen, joka perustuu todella huonon itsetuntoon. Ja voinko mä jatkaa tästä hetken niihin juuriin? Okay. Melanie Klein on kirjoittanut tämän kirjan Kateus ja kiitollisuus. Ja hän kirjoitti sen 1960, eli vähän ennen kuolemaansa. Ei kun 57, 3 vuotta ennen kuolemaansa. Mutta hän ajatteli niin, että hyvä objekti on semmoinen ikään kuin hahmo, joka tulee vuorovaikutuksessa ihan vauvaiästä asti. Ja äiti tai hoitava henkilö ikään kuin se vastasyntyneellä, niin se riippuu hoidosta, että jääkö hyvä vai paha niskan päälle. Ja silloin kun se hoito on riittävä, että vauvahan välillä vähän hajoaa ja taas, mutta kun sillä on se hyvä, tärkeä toinen, joka ottaa sen vastaan, ikään kuin houkuttelee lapsen elämää, niin se äidin hyvä rinta on symboli sille hyvälle objektille, joka edustaa kaikkea hyvää ja lohduttavaa ja elämänhalua ja mielenkiintoa. Ja se on se ydin, on se hyvä rinta. Sitten lapsi samaistuu niin kuin riittävään hyvään äitiin. Ja Melanie Klein sanoi, että se, joka on aikaisemmin ensin ollut se hyvä, joka on ollut ulkopuolella, niin se hyvä sen jälkeen tulee sisäpuolelle samaistumisen ja sisäistämisen kautta. Mutta kun lapsi on pieni ja eriytymätön, niin lapsi ajattelee, että tämä rinta on mun. Minä omistan tämän rinnan. Aina kun mä haluan sitä, se on aina olemassa, paitsi sitten kun lapsi turhautuu. Vaikka 2 minuuttia se tulee liian myöhään, niin lapsi kokee sen. Ja äiti on ihan ok. Mutta lapsi sisäistää sen turhautumisen kokemuksen ja se sisäistää sitten ne tunteet itsensä, vaikka äiti on ihan ok. Mutta kun lapsi eriytyy ja yksilöityy, se tarkoittaa sitä, että hän alkaa itsenäistyä tärkeästä toisesta, vauva äidistä, mitä narkissokselle ei koskaan tapahtu. Niin silloin kun lapsi alkaa näkemään, että hei, että tämä on epistä. Eihän tämä olekaan mun rinta. Tämä on tuon mutsin rinta. Ja hitto soikoon, mähän voi jäädä ilman rintaa ja yksi ja se on iso ja mä oon näin pieni. Mitä enemmän se menee. Ehkä me puhuttiin viimeiskin tästä vähän. Niin silloin lapselle tulee ensimmäisen kerran se kateus. Se olikin ton hyvä. Tolla on noin paljon hyvää. Mä voin jäädä ilman. Mä oon pieni, se on noin iso. Ja se omaa sen hyvän, jota mä tarvitsen. Ja Klein puhuu siitä, että ne on tämmöisiä kateuden ihan varhaisimpia juuria, jotka on. Ja myös pienen lapsen fantasia, että jos äiti on raskaana, vaikka ei olisikaan, niin hän haluaa olla se ainoa, joka on siis huomion kohteena ja niin poispäin. Ja jos se on vaan ainoa huomion kohteena, niin silloin käy kuin narkissoksella. Mutta se olisi niin kuin kateuden juuret. Kateus on, että kateellinen saattaa ajatella näin, että jollakin toisella on jotakin niin hyvää, jota mä en voi koskaan saada. Mä en voi koskaan tulla osallisiksi. Ja silloin mä jään aina huonommaksi ja pahemmaksi ja mulle tulee kauhea fiilis siitä. No sitten, jos ajatellaan kateutta sillä, niin kateuden yksi niin kuin keino vähentää kateuden tuskaa on pilata se toisen hyvä. Ja kateellinen ihminen on se, mutta se haluaa pilata toisen hyvän. Ja mikä idea siinä on, kun se pilaa sen toisen hyvän,
niin sitten se ajattelee ainakin itse, että ei se ollutkaan niin hyvä. Ja silloin hän ei olekaan niin huono, vaan se toinen tulee sieltä jalustalta huonommaksi, kun hän pilaa sen hyvän, niin se helpottaa häntä. Ja kateuden semmoinen tuhoavuus liittyy tuossa, että se nimenomaan niin kuin tuhoaa. Ja kateellisen ihmisen on vaikea ottaa mitään hyvää vastaan, niin kuin rajatila narsistisen ihmisen. Vaikea olla riippuvainen, vaikea saada hyvää itselleen, koska se kateellinen superego aina niittaa ja pilaa sen. Ja sen takia siitä tulee helvetti, siitä kateuden tunteesta, jos on kovin voimakas. Ja se kateellinen ihminen jää hirveän yksin ja tyhjäksi. Ja se vahingoittaa kiintymystä ja yhdessäoloa, jos kateus on valtava. Niin, yksin, se on jotenkin olennainen sana tässä, että tuhoaa yhteyden toiseen, mitä jollain tavalla kaipaa ja samalla niin kuin sen kerta toisensa jälkeen tuhoaa. Kyllä. Tämähän on hyvin tyypillinen rajatilaisella potilaalla, joka tulee hoitoon, että aina toistuu. Kyllä. Aina joutuu pettymään. Aina, ja jotenkin niin kokemus siitä, että se ei ole valinta, vaan näin on aina vaan käynyt. Kyllä. Että auta mua Kyllä. tämän kanssa. Ja sitten jossain vaiheessa, että kun pyrkii jotenkin auttamaan, niin että voiko sitä hyvää ottaa vastaan? Niin. Se on totta, että ja näissä, niin kuin sanoin, näissä rajatilan narsistisissa hoidoissa, että paksunahkaisella on se riippuvuus ja ohutnahkaisella, että hän voisi niin kuin hyväksyä sen, että jollakin toisella on hänelle hyvä annettavaa ja hän voisi oppia toiselta. Ja juuri semmoinen, kun on käynnissä, niin tulee se egodestruktiivisen superegon isku. Ja hän ei voi olla riippuvainen. Ja taas hän ottaa takaisin nämä narsistiset defenssinsä. Ja toinen on tällä paksunahkaisella, kun me tullaan siihen kaikkivoipaisuuden suojaan. Niin tätä me varmaan viimeksi puhuttiin, että se on kaikkein vaikein kohta, jos päästään siihen asti paksunahkaisella ihmisellä, että aletaan tutkia hänen sitä kaikkivoipaisuutta, koska paksunahkainen ihminen on vakuuttunut siitä, että hänen mielensä eheys ja sen ydin on tämä kaikkivoipaisuus. Ja silloin hänellä on vaikea luopua siitä. Ja John Steiner puhuu siitä paljon, kuinka se täytyy mennä vähitellen ja kuinka siinä on tämmöisiä vetäytymisvaiheita ja mikä niiden merkitys on. Ja että ihminen uskoisi, että hän putoisi omille jaloilleen sieltä, omille todellisille jaloilleen. Ja se onkin joskus niin, että kun ihminen luopuu tästä kaikkivoipaisuudesta, niin voi tulla joku lyhyt psykiatrinen hoito, jossa ja sitten terapia jatkuu, mutta ei aina ollenkaan. Mutta se on niin pelottavaa hänelle, että ne on ne kaksi, on toki muitakin kohtia. Ja vielä ehkä palataan tuohon kateuteen, mutta jotenkin se, vaikka me erotetaan ohut ja paksunahkainen, molemmat on kateellisia. Mutta niin me hoidetaan riittävän pitkälle, niin usein on niin, että me löydetään paksunahkaisesta se ohutnahkainen ja se on aika hyvää kehitystä. Mutta myös me voidaan löytää ohutnahkaisessa paksunahkainen puoli. Ja tietenkin se ei ole aina joko tai, vaan se on yksi kokonaisuus, jos päästään riittävän pitkälle. Ja silloin se tulee aika voimakkaasti esiin, tämäkin. Kyllä.
Joo, tämä on kyllä on sillä tavalla asia ytimessä, että ja nyt puhutaan siitä kliinisestä puolesta tässä, että ei ole olemassa tämmöisiä teoreettisesti kuvattuja potilaita. Et nehän on pelkistyksiä, siinä on menty mutkat suoriksi moneen kertaan, että voisi sanoa, että joku ihminen on vain jotain. Kyllä. Se on totta. Ihminen on niin, miten sanoisi, ihmeellinen olento. Ja myös myönteisellä. Että siinä tulee terapeutille ja analyytikolle usein yllätyksiä molempiin suuntiin. Ja että terapeutti ja analyytikko on siinä onnellisessa asemassa, että me potilaat opettaa meitä. Ja että silloin kun me aloitetaan hoito jonkun ihmisen kanssa ja silloin kun me lopetetaan, niin me ei olla enää samoja analyytikoita. Eikä potilas ole enää se sama potilas, vaan me ollaan opittu paljon ja me ollaan molemmat muuttu. Niin. Molemmat muuttuu siinä. Voisitko vielä vähän kertoa jotain, joka konkretisoisi tätä, mistä me ollaan tänään puhuttu, esimerkin kautta, jos pystyt, ehkä tämmöistä narsistista teemaa, miten se voisi näkyä vastaanotolla tai ehkä kateutta. Jotenkin sellainen havainnollistaa vähän sen vielä. Joo, hyvä kysymys, aina havainnollistaa, koska aina, että jos mulla on pelkästään joku sanoo, että jos me puhutaan sun kanssa teoriaa, me voidaan puhua ihan mistä tahansa, mutta sitten kun meillä on se ihminen siinä, niin sitten me ei enää voidakaan puhua mistä tahansa. Ja voidaan sanoa, niin kuin ehkä, no vielä yksi kiteyttä, niin kun mä menen siihen esimerkkiin, että siellä missä id, eli tiedostamaton alitajunta on, sinne täytyy minän, egon tulla. Ja jotta se voi tunnistaa niitä, tiedostaa tiedostamatonta. Ei sitä voi koskaan tiedostaa, mutta voi tunnistaa ja oppia tuntemaan sitä omaa tiedostamatonta. Se on tärkeää. Ja sitten oikeastaan narsismissa, joka tarkoittaa skitsoparanoidista niin kuin mielentilaa, niin sanon, että siellä missä Narkissos on, sinne täytyy Oidipuksen tulla. Ja Oidipuksen tarinassa taas on Oidipuksen narsistinen puoli. Vaikka hän on varoitettu, että hän tappaa isänsä ja menee naimisiin äidin kanssa, niin kun Laios tulee siellä vartijoittensa kanssa ja sanoo Oidipukselle, että väisty. Ja Oidipus on kasvatettu myös kuninkaallisessa hovissa, niin Oidipuksen narsismi, en väisty. Mä olen kuninkaallinen, mua ei kukaan määrää. Ja sitten syntyy taistelu, jossa hän tappaa Laioksen 3 soturia, yksi pääsee karkuun, joka sitten tulee todistamaan tämän, että hän on mennyt äidin kanssa naimisiin. Että tämä on se ikään kuin kuvaavaa sitä niin kuin kehitystä. Mutta tuosta esimerkistä mulle tulee mieleen, no ihan tässä ensin tulee mieleen, hoidin kuolevaa potilasta, joka sairasti semmoista sairautta aikoinaan 4,5 vuotta hoidin häntä ja hän oli nuori mies. Hän oli joku semmoinen vähän päälle 30, 35 ja siitä on kauan aikaa ja olen saanut häneltä luvan. Ja hän oikeastaan haluskin, että mä kertoisin tästä. Olen tästä pitänyt luentoja. Ja hänellä oli siis HIV-tartunta, kun hän aloitti hoidon.
joka sitten kehittyi vähitellen AIDSiksi ja sitten johti hänen kuolemansa, joka onneksi enää ei on lääkkeitä ja on ihan normaali elinikä lääkkeiden avulla. Mutta hän ensimmäiseksi, kun me tavattiin, niin hän sanoi, että hän pelkää kuolemaa ja hän ei voi nukkua siis muuta kuin valot päällä. Ja sitten hän painotti sitä, että hänellä ei ole mitään uskontoa, mitään Jumalaa, ja hän luokasta, hänellä on kauhuja yöllä ja hän pelkää kuolemaa. Hän kysyi multa alussa monta kertaa, että sano mulle, mitä kuolema on. Ja mä olin tietenkin ahdistunut ja mietin ja valtava kysymys, niin mä vastasin sitten hänelle, että mä oon samalla viivalla sun kanssa kuoleman kanssa. Mä en tiedä yhtään enempää kuin sinä mikä, mutta mielellään kuulisin sun ajatuksia, tunteita vielä paljon, mitä kaikkea se sulle on. No hän lähti sitten siitä tämä hoito alkoi ja tulee mieleen tässä 3 unta, mitä hänellä oli. Ja ensimmäinen uni oli semmoinen, että oli toistuva uni, jossa oli kääpiömies, joka vainosi häntä. Hän juoksi sitä kadulla pakoon ja se tuli aina porttikongeista, mistä tahansa, se vainosi häntä. Ja hän mietti, että mikä se on tämä uni, se on niin inhottava ja ahdistava uni, että hän sanoi, että onko se kuolema, joka häntä vainoo. No se oli varmasti sekin. Mutta sitten hän ajatteli, vähitellen päästiin työstämään, että voi olla, että se on joku puoli häntä, joka on vieras hänelle, joka ikään kuin haluaa tällä tavalla tulla tutuksi, mutta joka pelottaa häntä, joka ei ole koskaan ollut tuttu hänelle. Ja sitten hän alkoi puhumaan niin kuin miehisyydestään ja että se kuvaa sitä hänen huonoa itsetuntoaan ja miehistä huonoa miestä itsetuntoa. Mutta kun hän puhui siitä, niin hän alkoi voimaan paremmin. Ja työstettiin, niin se uni loppui. Se ei enää toistunut mielessään. Toinen uni sitten oli hoidon keskivaiheessa. Oli se, jolloin hän oli jo sairasti AIDSia ja tauti oli vähän enemmän edennyt ja tuli muita oireita. Ja hän näki, että hän oli siis valtameren keskellä pienessä veneessä. Ja hänellä oli vauva sylissä. Ja sitten siinä aalloissa se vauva aina putosi siihen veneen kannelle ja oli putoamassa veneeseen. Ja sitten hän dyykkasi ja otti taas sen vauvan. Ja tämäkin uni toistui. Mutta se päättyi aina siihen, kun hän oli saanut sen vauvan niin kuin syliinsä. Niin hän sanoi, että hän oli hirveän onnellinen olo, että vaikka se oli pauhoava se alitajunnan meri. Ja kaikki oli niin paljon tuntematonta, että hän kuitenkin pystyi pitämään sen sisäisen vauvan ja pystyi pitämään jollain tavalla huolta ja säilyttämään toivon sen vauvan kanssa. Se oli hyvin liikuttavaa, mitä hän puhui. Ja 3. uni oli sitten, kun kuolema oli jo lähellä, niin hän näki unen äidistään, joka oli kuollut. Ja sitten äiti ojensi kätensä ja sanoi, että tule nyt, lähdetään. Ja vähän sen jälkeen hän sitten kuoli. Mutta hänen tarinansa, ja joka liittyy tähän kateuteen ja häpeään, on se, että hän sanoi mulle monta kertaa, että hän on niin kateellinen mulle, että minä saan elää ja hän kuolee. Ja hän joutuu kuolemaan. Ja hän oli mulle hirveän vihainen välillä ja hän sanoi, että mä en ymmärrä mitään, että eikö mä ymmärrä, että hän on kuolemassa ja että mulla on iso vatsa ja mä oon innoittava analyytikko, joka en tiedä yhtään mitään. Että hänen tekisi mieli niin kuin lyödä mua ja potkia mua. Ja sitten tultiin siihen tulokseen, tai hän itse, että hän oli niin kuin kateellinen ensinnäkin siitä, että hänen kokemuksensa mukaan mä saan elää ja hän kuolee. Mutta sitten hän kertoi tarinaansa, että vähän ennen kuin hän aloitti hoidon, niin hänen äitinsä kuoli yhtäkkiä. Ja hän oli sitten niin kuin äidin poika.
Ja hänen kaksi veljensä olivat enemmän sitten isän kanssa ja ne harrasti metsästystä, mitä ne harrastivatkaan. Ja kun äiti kuoli, hän oli hyvin läheinen äidin kanssa, niin hän ei ollut sillä tavalla eriytynyt ja yksilöitynyt. Ja hän puhui siitä, että kuinka hän katsoi sitä äidin kuolinnaamiota ja hän ei voinut ymmärtää, että äiti on niin kuin poissa. Ja hän kuvasi myös niitä puutteita siinä suhteessa, vähän niin kuin puhuttiin siitä Narkissus-myytistä. Ja sitten kun äiti oli hautajaiset ollut, niin hän alkoi toimimaan tutkimisen sijasta. Hän alkoi ajeraamaan, niin kuin me sanotaan. Ja hän oli monta yötä poissa ja hän oli seksiä ilman suojausta. Hän oli ihan kauhuissaan, mutta hän niin kuin vei sen toimintaan. Ja hän ei voinut tutkia, kaikki oli ulkopuolella. Ja siinä sitten sen periodin aikana hän sai tämän HIV-tartunnan. Että hän oli homoseksuaali ja hyvin fiksu kaveri kaikella tavalla. Ja hän oli hyvässä ammatissaan ja tykkäsi myös ammatista. Hän sanoi monta kertaa siinä, että hänellä sisällään, ruumiin sisällään on terroristi, jolle hän ei voi mitään, että se tuhoaa hänet. Hän kuvasi sitä, mutta hän aina ihmetteli sitä, että hänen mielensä oli seesteisempi ja kirkkaampi tässä terapian aikana. Ja hän aina kärsi siitä, että hän meni hammaslääkäriin, niin hammaslääkäri oli from top till toe varustettu suojilla, ettei vertautu, joka oli ymmärrettävä, mutta hänelle se oli valtava loukkaus. Ja mulla oli sama juttu, mulla oli alussa vaikeus sanoa kätelääntä. Ja mä huomasin itse, että mä katson, onko mulla haavoja käsissä. Että niin paljon se myös se vastatunne ja mun oma kuoleman pelko tuli siihen. Kyllä. Mulla oli hirveän hyvä työnohjaaja. Ja hän niin kuin sanoi mulle, että hän ymmärtää kyllä, että se ikään kuin se kuolema täytyy ottaa sisälle. Ja mun oma vastarinta oli semmoinen tietyssä hoidon vaiheessa, että mä jätin hänet yksin kesällä liian pitkäksi aikaa. Ja sitten siitä onneksi päästiin myös työstämään sitä. Ja sitten tämä, kun hän eteni, niin hän jotenkin rauhoittui ja hän sanoi, että hän on löytänyt uskonnon ja Jumalan itselleen. Hän ei enää pelkää kuolemaa. Mutta sitten mä kävin sairaalassa häntä katsomassa. Se loppu ei ollut enää terapiaa, vaan mä kävin, oliko se nyt 5 kertaa. Ja se viimeinen kerta mä muistan sen, kun sitten molemmat ymmärrettiin, että tämä on viimeinen kerta. Ja hän oli kiitollinen ja olin tietenkin hyvin liikuttunut siitä. Mutta oli semmoinen ihmeellinen tunne, niin kuin olisi aika pysähtynyt. Ja mä olin siellä varmaan 15-20 minuuttia. Mulla oli semmoinen tunne, että mä olin ollut monta tuntia siellä. Ja hän sitten toivoi, että mä tulisin hänen hautajaisiinsa ja menin sitten ja tapasin siellä hänen niitä ihmisiä, joista hän oli puhunut, joka oli tietenkin aikamoinen niin kuin tilanne ja tunne. Ja vähän siellä sitten tietenkin juteltiin. Mutta hän oli sitten sillä tavalla kuollut, että hän sanoi hoitajalle, että älä jätä mua yksin. Sitä meni tajuttomaksi ja hän kuoli sitten hyvin niin kuin rauhallisesti. Ja se oli hyvin liikuttavaa, mutta se, että mä pystyin olemaan hänen terapeuttinsa sillä tavalla kuolin, se oli myös mun työnohjaajani ansiota ja hänen nimensä oli Kristiina Mälkönen. Ja olin pitkään hänen työnohjauksessa, arvostin hänen taitojaan todella paljon siinä. Et siinä tulee tämä narsismi, kun hän ei ole eriytynyt ja hän lähtee toimimaan.
kun hän ei pysty käsittelemään sitä äidin menetystä, se on niin valtava, hän lähtee toimimaan sen mukaan ja tuhoavasti. Ja tulos on se, että hän saa tämmöisen tappavan taudin. Ja sitten se hänen kateutensa, joka oli voimakasta niin kuin todella, jos hän idealisoi mua, mutta nyt silloin se meni toiseen suuntaan. Ja miten voimakasta se oli ja miten aitoa se oli, miten hän pystyi sen tekemään. Että se oli jotenkin, ja se opin tuntemaan se, että toivo, että terapeutti ei saa koskaan riistää toivoa. Niin kuin ihmiseltä täytyy aina pitää kiinni jollain tavalla toivosta ja vahvistaa sitä potilaan omaa toivoa, mutta realistisesti. Että opin sen niin kuin Torbjörn Hägglund kerran, hän kirjoitti väitöskirjan kuolevan potilaan hoidosta, niin hän kuvasi yhtä miespotilasta, joka niin kuin Pirkko Siltala sanoi, että ihminen voi vaan kuolla riittävän hyvän kuoleman, riittävän hyvän sisäisen objektin varassa. Niin tällä miehellä oli kiviä ja hän piti kiviä käsissään ja ne kivet toi hänelle niin kuin turvaa ja ne kivet toi hänelle sen mielikuvan ja tunteen hyvästä objektista, jonka varassa niin kuin hän voi kuolla. Niin, mä mietin tätä sun potilasta, että hänen viimeiset sanat oli niin kuin toivomus toisesta ihmisestä, että älä jätä mua yksin. Kyllä. Nimenomaan. Joo. Hienoa, että sä huomaat ton. Ja se oli juuri se. Tosi koskettavaa. Kyllä. Ja se oli just tämä niin kuin toisen ihmisen tarve. Ja me puhutaan vuorovaikutuksesta. Että sekin hänen kuolemansa päättyi siihen vuorovaikutukseen. Älä jätä mua yksin. Ja hoitaja sanoi, että en tietenkään. Ja sitten hän meni tajuttomaksi, mutta sillä tavalla hän jotenkin pystyi luottamaan ja kuolemaan rauhallisesti, jos näin voi sanoa siinä. Että se on huima kokemus, just toi mitä sä sanot, että miten toinen ihminen voi laittaa semmoiset sanat, että mulla on terroristi mun ruumissa, mä en voi sille mitään. Mutta tuntuu, että mun mieli paranee ja selkenee, mä näen asioita selkeämmin. Tuo oli hirveän tärkeä huomio, mitä sä sanoit. Juuri se oli se vuorovaikutus viimeiseen asti. Me ollaan tänään puhuttu hyvin inhimillisestä aiheesta, mutta ollaan puhuttu myös hyvin raskaista teemoista. Kyllä. Huomaan, että itsekin tässä on aika painava ruumis. Joo. Tämä on kaikki hyvin tämmöistä kehollista, hyvin ruumiillista ja tässä kun puhutaan tämmöisistä teemoista, niin ei pääse karkuun kyllä. Että. Totta, se on totta. Ja ruumishan on meillä, se on meidän ensimmäinen minämme ja se aina myös jokaisen meidän kohdalla, aina me tullaan siihen haasteeseen, että miten me asutaan ruumistamme. Ja ruumishan on hyvin herkkä ja esimerkiksi ruumiillinen vastatransferenssi, että miten me koetaan intuitiivisesti myös käytetään omaa ruumistamme niin kuin semmoisena aistin elimenä vastaanotto niin kuin värähtelyiden, resonanssin, tunteiden vastaanottajana, niin se on hirveän tärkeää.
mitä meidän ruumis kertoo. Ja se kertoo sanattomasti aina jostain hyvin tärkeästä ja varhaisesta, joka ikään kuin vaatii sitten vähitellen sanoja. Sitten kun ne löydetään. Kyllä. Jos ne löydetään. Niin, toivottavasti. Toivottavasti. Me voidaan mennä tähän ruumiillisuusteemaan joku toinen kerta. Ihan mielellään. Kiitos Kai todella paljon, että olet ollut vieraana. Kiitos itsellesi. Oli todella mukava keskustella näistä asioista kanssasi.